Päivää vain kaikille. Täällä puhuu Hernesimen Tapio Keski-Pohjanmaan ammattiopistosta ja tietolinkkihankkeesta. Tämän esityksen aiheena on kettujen kiimaseuranta ja hygienia. Puhun lähinnä eri vaihtoehdoista kettujen kiimaseurantaan liittyen ja tosiaankin hygieniasta. Ja tulee muutakin asiaa vähän tähän kiimaseurantaan liittyen. Ensinnäkin muutama sana tästä kiimamittarin toiminnasta, niin kiimamittarihan mittaa sähköistä vastusta emättimessä ja ilmoittaa tuloksen oomeina. Ja kun emättimen limakalvo tämän estrogeenin vaikutuksesta sarveistuu, vastus kasvaa ja lukema nousee. Sen emättimen limakalvon tulee kuollutta epiteelisolukkua ja se sitten aiheuttaa tämän vastuksen nousun. Ja siinä vaiheessa, kun näiden epiteelisolujen määrä vähenee ja sinne alkaa tulemaan tämmöisiä uusia pyöreitä tumaalisia valkosoluja, niiden määrä lisääntyy. Ne johtaa taas sitten sähköä paremmin ja sen jälkeen sitten vastus lähtee laskemaan ja lukema sen mukana laskee. No, tässä diassa on kuvattuna näitä epiteelisoluja, jotka on lähinnä tuommoisia sirpalemaistyyppisiä soluja, niin kuolleita soluja. Ja jotkuhan tarhaajat tekee tämmöisiä raapennäytteitä, että otetaan emättimen pohjasta, otetaan pitkällä pumpulin tukolla näyte ja laitetaan sitten mikroskoopin aluslasille ja nähdään sitten, että missä kiimavaiheessa ollaan menossa. Silloin kun mikroskoopin alla näkyy tämän näköistä, niin silloin tietää, että kiima on aika lailla huipussaan. Jos sattuu, että itse kiimamittarilla ei saa oikein kunnollisia lukemia aikaiseksi, niin voidaan sitten tehdä tämmöinen raapennäyte ja sitten yrittää silloin varmistaa se kiiman tilanne. No, milloin sitten on oikea siemennysajankohta, niin sehän nyt ketusta tiedetään, että ovulaatio tapahtuu silloin, kun mittarilukema on huipussaan. Yleensä myös ulkoiset merkit on silloin suurimmillaan ketulla ja voidaan olettaa, että silloin ovulaatio tapahtuu. Mutta munasolut ei ole vielä siinä vaiheessa valmiita hedelmöittyyn, vaan niiden pitää vielä kypsyä tietty aika, milloin ne on valmiita ottaa sitten siittiön vastaan ja hedelmöittyä. Ja tähän vaiheeseen munasolulla menee noin 1-2 vuorokautta siniketulla ja sitten hopeketulla noin vuorokausi siitä ovulaatiosta, eli periaatteessa sitä huippulukemasta. Ja silloin häpy on muuttunut pehmeäksi ja vähän tummemmaksi. Ja silloin jos kettu paritettaisiin, niin se olisi se vaihe, kun seisonta on lopulla. Eli ennen kuin naare seisoo urokselle, niin se on se aika lailla loppuvaihe kyseessä. Itse hedelmöittyminen tapahtuu munanjohtimen alkupäässä, johon siittiö on jo yleensä saapunut odottaa munasoluja. Tämä on yleensä tällä tavalla, koska pääsääntöisesti naaraat siemennetään vähän turhaan aikaisin ja silloin siittiö tuottaa siinä jo valmiina. No, sitten itse kiiman mittauksesta muutama sana myös niin ensinnäkin se, että tämä ulkoisten merkkien tuntemus ja analysointi on erittäin tärkeässä roolissa, että tunnetaan nämä ulkoiset merkit, enkä lähdetä mittaamaan kiimaa liian aikaisten. Se on minusta hyvinkin olennainen asia. Ja mittaus on tehdä sillä tavalla, että vie sauva aina emättimen pohjaan saakka.
Tässäkin on nähtävästi vähän erilaisia koulukuntia. On semmoisiakin tarhaajia, jotka mittaa tuota eri kohdista emätintä ja tekee jonkunlaisen keskiarvon sitten ja taikka pyrkii määrittelemään niin, että sieltä saadaan niin kuin mahdollisimman hyvä tuota lukema aikaiseksi. Mun mielestä pitäisi kuitenkin aina toimia sillä lailla, että mitataan emättimen pohjasta ja se vakioi aina sen mittaustuloksen, kun se tehdään ihan aina samasta paikasta. Ja itse mittauslukema sitten on taas siltä kohdalta, mihin se lukema asettuu. Sehän hyppää usein aika korkealle, mutta sitten tasoittuu sitten muutaman sekunnin päästä jonkin tiettyyn kohtaan, josta sitten tuota lukema mitataan. Yleensä tämmöisiä alle 100 ohmin vaihteluita ei kannata noterata, että se monesti silläkin lailla, että jos mittaus on vähän erilainen kuin jollakin toisella mittaajalla, niin siinä tulee hyvin äkkiä 100 ohmin heittoja ja, tai että sinne emättimen pääsee vähän virtsaa, niin silloin tuota lukema laskee kyllä hyvin nopeasti. Ja tämmöiset tapaukset onkin hankalia, että jos on paljon narrata, jotka aina virtsaa sen mittauksen aikana, niin se kyllä niin kuin lisää työtä ja virhemahdollisuuksia aika lailla. Että tämmöisiä narrata, jotka virtsaa, niin olisi tietysti viisaalta tehdä sillä tavalla, että se tyhjennetään se rakku mahdollisuuksien mukaan ja sitten vaikka tuota sitten myöhemmässä vaiheessa mitataan sitten tuota tämmöiset narraat. Sitten tietysti jos on virtsatuleusta esiintyy joissakin narrassa, että ne sitten pissaa verta, niin silloin tuota nekin pitää jättää viimeiseksi, ettei levitetä sitä tuleusta eteenpäin. Hankala asia näissä virtsatuleuksissa on se, että ne on aika usein piileviä, eli periaatteessa ei ole vielä niin pitkälle mennyt se virtsatuleus, että ne pissaisi verta, jolloin tuota, tuleus voi olla olemassa ja silloin tuota, tätä tuleusta levitetään naarasta toiseen, kun sitä ei pysty toteamaan. Monesti ne syökin ihan normaalisti. Kaikesta huolimatta, ettei pysty sitä ruokahalustakaan päättelemään tätä, että onko tuota tuleus kyseessä. Ja sitten semmoinenkin asia, että mitä vähemmällä mittauskerrolla selviää, niin periaatteessa sen parempi, kuitenkaan riskeeraamatta oikeaa siemennysajankohtaa. Tämähän tietenkin vähentää työtä ja se on tietysti hyvä asia. Ja myöskin sitä, että osa naaraista stressaa aina sitä mittaustilannetta, että siinä on aina naaraita, joilla tuota kiima viivästyy sen takia, että niitä mitataan. Nostellaan ja mitataan ja kiima venyy ja menyy tuota sen takia. Se on hyvä ottaa huomioon. No, minkälaisia vaihtoehtoja sitten löytyy tähän siemennysajankohan määrittelyyn, niin itse tiedän ainakin 4 erilaista toimintamallia, millä tavalla tarhaat tekee. Mun mielestä ylivoimaisesti eniten käytetään sitä mallia, että sillä mittauksella haetaan tuota huippulukeman jälkeinen selkeä ensimmäinen laskupäivä, johon se naaras sitten siemennetään. Ja sitten tästä 2 vuorokauden kuluttua sitten mitataan ja jos lukema näyttää yli 300 ohmia, niin sitten tehdään uusinta siemennys. Siinä tapauksessa, jos tuo lukema tekee tuommoisen niin kuin tasalatvaisen huipun ja ollaan 3. päivää sen huippulukemassa, niin silloin täytyy sinikettukin siementää siihen 3. huippulukemapäivään. Ja silloin, jos on hopeakettu kyseessä, niin sitten toiseen huippulukemapäivään.
Toinen vaihtoehto on sitten se, että haetaan mittauksella huippulukema tai lähelle sitä huippulukemaa oleva ajankohta ja naarassia menetään siihen ja sitten tästä 2 vuorokauden kuluttua sitten tehdään automaattisesti toinen uusinta siemennys ja sitten vielä 2 vuorokauden kuluttua tästä mitataan ja sitten jos lukemat sitä edellyttää, niin sitten tehdään siemennys, 3. siemennys vielä sinne. Tämä, että milloin uusinta siemennyksiä kannattaa tehdä, niin tietysti täytyy osata lukea myös sitä ulkoisia merkkejä ja päätellä myös niiden perusteella, että kannattaako sitä uusinta siemennystä tehdä. Että kuitenkin pitää niin kuin mun mielestä ainakin toimia sillä lailla, että niitä turhia siemennyksiä vältetään. No 3. mahdollinen vaihtoehto on se, että ennakoidaan tämä siemennysajankohta naara olla selkeässä nousukiimassa, eli tehdään ennakointia sen oikean siemennysajankohan suhteen sillä tavalla, että jos on vanha naaras kyseessä, niin luetaan sitä vanhan naaraan entisiä lukemia ja sitten päätellään siitä, että miten se oikein se kiima etenee. Tai sitten niin kuin nuorillakin naaralla voidaan päätellä sitä, että miten lukemat oikein etenee ja ennakoidaan sitten sen perusteella, että mihin se voisi niin kuin se oikea siemennysajankohta oikein asettua. Ja tässä on niin kuin yhtenä esimerkkinä semmoinen, että se on alakulukemat ollut 23.300, sitten on 22.300, 23.600 ja sitten 24.800 ja sitten 24. päivä kun on ollut 800, niin sitten merkitään sitten siemennykseen automaattisesti se naaras 26.3. Eli silloin viedään se siemennyksen automaattisesti ja sitten tästä 2 vuorokauden päästä mitataan ja tehdään sitten siemennys tarvittaessa sitten, jos mittarilukema sitä edellyttää. Ja sitten 4. vaihtoehto, mitä nyt voi sanoa, että kaikissa vähiten harrastetaan tietääkseni, niin haetaan naaralla ensimmäinen selkeä mittarilukema, esimerkiksi sanotaan 300 ohmia, josta sitten lasketaan 5 vuorokautta eteenpäin ja naaras siemenetään automaattisesti sinne 5 vuorokauden päähän. Eli se on se tärkein asia, löytää se ensimmäinen mittarilukema ja siitä sitten 5 vuorokauden päästä sitten automaattinen siemennys. Tässä on tietysti semmoinen aina vaara olemassa, että semmoiset äkkinäisen kiiman olevat naarat, niin sitten menee kyllä ohi tällä konstilla, että kaikillaan kiimat ei ole niin pitkiä, että tämmöisiä epänormaali lyhyviä kiimoja aina esiintyy osalla naaraista. Ja sitten kun tämä siemennys on tehty sinne 5 vuorokauden päähän, niin tästä sitten 2 vuorokauden kuluttua mitataan ja tehdään tarvittaessa uusinta siemennys. Tietysti sitten jos on vanhoja narraita tässäkin tapauksessa kyseessä, niin sitten katsellaan niitä vanhoja kiimakäyriä, miten ne on edennyt ja senkin perusteella voidaan tehdä ratkaisuja. Tässä oikeastaan on ne, mitä tiedän, että millä tavalla, minkälaisia toimintamalleja tarhonta löytyy. Varmasti on muitakin mutta tässä ne niin kuin on ne tärkeimmät ja tuo ensimmäinen tosiaan mun mielestä on semmoinen, mitä selkeästi eniten käytetään. Eli naaras siemenetään sinne ensimmäiseen selkeään laskupäivään.
uusinta siemennys tehdään sitten 2 vuorokauden päästä siitä, jos mittarilukemat sitä edellyttää. Sitten seuraavaksi sperman elävyydestä tässä hedelmöittymisessä. Ensinnäkin siitä, että mehän ei koskaan voi olla varmoja siitä, että onko ne siittiöt hedelmöittymiskykyisiä siitäkään huolimatta, että ne mikroskoopin alla näyttää ihan kelvollisilta. Aina uroskannassa voi olla semmoisia uroksia, jotka on täysin steriilejä. Kettupuolellahan niitä nyt ei ole niin paljon mitään minkkipuolella, mutta kyllä niitä kettupuoltakin löytyy kuitenkin. Aina silloin tällöin. Olennaistahan tässä hedelmöittymiskyvyssä on kuitenkin siittiöiden elävyys. Silloin kun ne elää riittävän pitkään siellä naaraan sisällä, niin voisi aina olettaa, että silloin ei ole niin tarkkaa sitten tämä oikea siemennysajankohta. Eli se antaa niin kuin tavallaan enemmän mahdollisuuksia sitten tälle hedelmöittymiselle. Uusinta siemennykset aina tietysti korjaa tilannetta, mutta lähtökohta pitäisi kuitenkin olla se, että mitä useammin naarasta siemenetään, niin sitä suuremmaksi aina kasvaa infektiomahdollisuudet. Ja tietenkin sitten työmäärä lisääntyy sen mukaan, mitä enempi näitä siemennyksiä joudutaan tekemään. Siittiöthän saattaa elää naaraan sisällä jopa 4 vuorokautta, mutta kyllä oletus on silloin se, että jos niinkin pitkään elää, niin ei ne enää ole hedelmöittymiskykyisiä. Asiasta ei tietääkseni ole tehty mitään erityistä tutkimusta, mutta oletus on se, että ne pääsääntöisesti elää noin 2 vuorokautta, mutta sitten voi olla semmoisiakin urosten siementä, jotka elää huomattavasti lyhyemmän aikaa. Ja ihan senkin takia on sitten hyvä tehdä uroksilla näitä elävyystestejä. Eli toimitaan vain sillä lailla, että laimennettua siementä jätetään kannelliseen styrox-laatikkoon ihan huoneen lämpöön ja tutkitaan sitten seuraavana päivänä, että miten se siemen oikein elää. Jonkinlaisena nyrkkisääntönä pitäisi olla se että elävyys pitäisi olla nyt ainakin 50% silloin, kun sitä säilytetään 1 vuorokauden. Hopeaketulla yleensä tuo elävyys on parempaa, mitä siniketulla. Mutta minun mielestä se on ihan niin kuin A ja O, että tämmöisiä asioita selvitetään. Ja tehdään niistä myös sitten kirjanpitoa. Ja sitten sekin asia, että jos siemennys tehdään kohtuun ajansa, niin tällä laimennusnesteellä ei ole siittiöiden elävyyteen juuri vaikutusta, että sen laimennusnesteen vaikutus lakkaa siinä vaiheessa, kun siemen on laitettu sinne kohtuun, siinä vaiheessa ottaa muut nesteet sitten vaikutusvallan, että ja mitä sitten näihin laimennusnesteisiin tulee, niin nämä eniten käytetyt laimennusnesteet MRA, EDTA ja SafeCell on mun mielestä kaikki ihan kelvollisia laimennusnesteitä, kunhan ne vain on tuoreita ja oikein säilytettyjä. Tämmöisiä edellisvuoden aineita, laimennusnesteitä ei mun mielestä kannata käyttää. Sitten seuraavaksi kiimanseuranta hygieniasta. Niillä tarhoilla, joissa paljon esiintyy lisääntymiskaudella erilaisia sairauksia, tuleuksia, lähinnä kohtutuleuksia ja sitten talamisaikana esimerkiksi virtsatietuleuksia, niin kyllä tämän kiimamittarin hygieniaan ja tietysti keinosiemennyshygieniaan täytyy kiinnittää sitten erityistä huomiota. Ja aina pitää muistaa se, että kyllä se vain ne
tulehusongelmat tahtoivat tulla esille siinä vaiheessa, kun kiimomittari aikana otettiin käyttöön. Sen verran pitkälle itsekin muistan asioita, että ennen sitä ei muistaakseni kyllä kohtotulehuksesta puhuttu kuin ennen kiimomittaria ja keinosiemennystä, että ne ongelmat tuli sitten sen jälkeen esille. Mittarissa, minkälaisia aineita siellä käytetään niin, tai suositellaan käytettäväksi, niin ensinnäkin sinne pesuainepuolelle suositellaan käytettäväksi Erisandes liuosta 2%:sena ja sitten desinviointipuolelle nytkö Clorhex on loppu myös, sitäkään ei ole saatavana, niin suositellaan käytettäväksi Desinfectol B:tä tai sitten jotain muuta alkoholipitoista desinviointiainetta, joka soveltuu ihon desinviointiin. Nämä mittariaineet sitten vaihdetaan aina uusiin noin 30 mittauskerran jälkeen. Tämä on tämmöinen nyrkkisääntö. Se että niin kuin lisätään pelkkää desinviointiainetta sinne tuota desinvointiputkeen, niin se ei riitä, koska kyllähän sinne sitten tiivistyy likaa väkistenkin sinne desinviointiputkeen, jos ei sitä niin kuin kokonaan vaiheta niitä aineita. Likainen kiimamittari on tosiaan erittäin tehokas tautien levittäjä. Jos nyt oikein fiksusti tämä kiimamittaus oikein hoidettaisiin, niin olisi järkevää, että se aina mittauksen jälkeen sauva pyyhittäisi puhtaaseen paperiin ennen kuin se sitten lykätään sinne pesuliuokseen, jossa mielellä olisi sitten puhtaat kunnolliset harjakset, joita vasten sitä sauvaa sitten muutaman kerran sitten käytettäisiin. Tämän itse pesu on mun mielestä tärkeää, että jos siellä niin kuin tapana nykyään monesti on, että siellä otetaan tämä desinviointiputkilo kokonaan pois ja käytetään se säiliössä vain pelkkää desinviointiainetta, niin desinviointiainehan ei ole mikään pesuaine, vaan tahtoo olla, että se lika pinttyy pikkuhiljaa siihen sauvaan kiinni ja kyllä siinä niin kuin mikrobeille on sitten valamisalusta. Sen takia pesu on tärkeää, että se liuottaisi sieltä sitä likaa pois ennen kuin se desinfioi. Tämän pesun jälkeen tosiaan desinviointiaineeseen ja sen jälkeen sitten se pitäisi olla tämä sauva siellä vähintään 30 sekuntia siellä desinviointiaineessa. Ja kyllähän sen yleensä sen kerkiä ollakin siinä ennen kuin ollaan kaikki kirjaamishommat tehty siinä ja otettu seuraavan naaras käsittelyyn. Sitten nämä desinviointiaineen jäämä puistetaan sauvasta pois ennen sitä mittausta. Itse tämän kiimamittarin tietysti voisi tehdä jonkinlaista kehitystyötä, että kyllä mä nyt ymmärrän sen, että se isolla tarholla, kun on isoja määriä eläimiä mitattavana, niin tämä mittarisäiliö ei ole, niin kuin, se ei ole enää niin kuin pysynyt mukana tässä kehityksessä. Ja täytyisi niin kuin kehitellä semmoinen säiliö, johon saataisiin niin kuin kunnollinen desinviointisäiliö myös aikaiseksi. Ja jos olisi kuitenkin tietenkin se pesuainepuoli mukana. Sitten vielä, jos tässä hygienian puolella huolehditaan se, että itse siinä mittaustapahtumassa, jos hävyn ympärille on muodostunut ulostetta tai jotain muuta likaa, niin pyyhitään se pois ja sitten sauvavien pyritään saamaan puhtaalle limankalvolle, niin ei viestimättimeen mitään epäpuhtauksia sitten sitä niin kuin ulkopuolelta. Ja
nämäkin toimenpiteet kyllä sitten edesauttaa kyllä paljon hygieniaa ja vie ja vähentää infektioriskejä sitten lisääntymisaikana. Ja sitten kun päivän mittaustyöt on tehty, niin sitten mittari pestään kauttaaltaan kuumalla veellä ja käyttäen pesuainetta ja tiskiharjaa ja samalla tietysti silloin kun aineet vaihdetaan sen 30 mittauksen jälkeen, niin sitten tehdään aina myös mittaripesu. Itse sauvan nokkahan siinä kaikista tärkein on, joka menee naaraan sisälle, ja sen sauvan nokassa olevat metallirihilat ja niiden ympäristö, niin se tietenkin pestään sitten mahdollisimman hyvin. Ja sitten itse mittari laitetaan puhtaalle alustalle kuivaamaan ja seuraamaan päivää varten. Sitten muutama sana vielä sitten näistä kiimaongelmista ja siitä, että tarhoilla on todella suuria eroja sitten, että minkälaisia kiimoja niiden eläinkannassa oikein esiintyy. On tarhoja, jos on todella selkeät kiimat, on senevä huippu ja käyrät on tämmöisiä niin kuin linjakkaita ja systemaattisia, mutta sitten on tarhoja, joissa kiimat on vähän sitä sun tätä. Hyvin matalat kiimat, ulkoiset merkit on kiima-aikana heikot ja mittarilukemat ei nouse niin kuin kunnollisiin lukemiin. Niin kuin kaiken kaikkiaan hyvin, hyvin hankalia niin kuin sitten niiden narretten kanssa on toimia ja teettää hirveästi töitä ja toki se yleensä myös heikentää pentutulosta. Nämä syyt on useimmiten hormonaalisia ja sitten tietenkin hyvin periytyviä. Ja mun mielestä niin kun kannattaa kyllä nämä kiima-ongelmat ottaa syyn, niin ne muuten tahtoo kasautua, että jos ei niihin niin kun kiinnitä huomiota, niin ollaan kohta siinä tilanteessa, että nämä kiimat on todella epämääräisiä. Eli kyllä tavoitteena pitää olla semmoinen naaraskanta, jonka kiimat olisi mahdollisimman selkeitä. Tosiaan selkeät ulkoiset merkit ja kiima saa niin kuin kunnollinen huippu. Ainahan tuon joukkoon mahtuu jokaisella tarhalla sitten semmoisia naaraita, joiden kiimat on heikot, mutta että noin pääsääntöisesti olisi hyvä, että ne saatais jalostettua semmoinen kanta, että ne olisi mahdollisimman selkeitä. Ja tämä tavoite saavutetaan sillä, kun ongelmakiimasten naarat ja jälkeläisiä ei valita siitokseen, että näihin naaraskortteihin merkitään sitten, jos on hankala kiima, mutta sieltä tulee kuitenkin hyvin pentuja, niin niistä ei valita siitokseen. Ja sitten tietenkin pitää muistaa, että uroksikki on tässä avainasemassa, että kyllä urokset vaikuttaa ihan puolet tähän huonoihin kiimoihin, että tässä urosten valinnassa kiinnitetään huomiota ja tähän kiimaan ja varsinkin niiden siemenen saantiin. Ja nämä urokset tosiaan valitaan semmoisista pentuista, joiden emällä on niinku kunnollinen kiimahistoria ja isät on myös niinku historialtaan näitä osin kunnossa. Ja sitten, että tämä kiiman seuranta itseensä olisi linjakasta, että toimittaisiin niin kuin mahdollisimman loogisesti tässä kiiman seurannassa, niin se on hyvin tärkeässä asemassa myös tässä että saadaan aikaiseksi semmoinen eläinkanta, että se on kiimaltaan sitten kunnollista. Tässä kaikki tältä erää. Kiitoksia.